okei, joo, ai niin toi on se. Niin yksä, niin tota sä et myy, eikö? Toi on siisti. Toi on siisti. En mä tätä myy, se mä käytän itse siihen. Mä sanoin kyllä, että käytän sen kuvaukseen. Niin. Joo, vitsi, tohon tarvii vaan se. Mikä tota löytyykö mulla nyt tässä näin? Adapteri vaan. Joo, vittu, 1800, 1600 on se. Mä käyn kattua. Toi kysyin tuolta mun jätkältä, tuossa shotissa. Niin. Jos mä haluun ton linssi tuossa noin, niin. Ja mä annan sulle yhden linssin väliin, niin paljon mä saan vaihoa niinku hyvityksen. Joo. Se oli noin 7,5 euroa, 6,5. Mä olin silleen, vittu sä annat mulle niinku 35%. Niin. Niinku enää arvoa. Ne myy sen tonnilla tyyliin. Niin, ne myy tonnissa tyyliin pois. Nyt mennään metrikselle. Mennään mun autolla. Ok. Nyt mennään tälleen. Onko pyssyt messissä aseet? Jee. Yeah. Stari kuvailee. Girl, let's get it on to your favorite song. Tonight is young. Niin täältä saa valoisuuttakin tästä. Tässä on valous. Joo, niin on. Se on hyvä. Hey, brother! Menemme pihalle kuvailemaan. Mikä? Ja nyt on hyvä. Tässä on tää salama. Joo. Ja sitten tähän mulla on... Salama tähän tarvii. No vedä täällä, kuvataan tätä sisään. Haluatko mä heitäks avokrannatit tänne? Ei, en. Tää johonkin kauppa sisälle, niin otetaan kuvaa. Sä otat niin hyvät jutut siihen. MTV tulee. Millä puhelimella? Onko iPhone? Joo. Ei oo iPhone. Ei, mikä se on? Ui. Se oli entinen Huawei. Ei oo. Honokki. Yksi alas sitten. Mihin puistoon? Haluatko mennä siihen, mikä on se Finlandian talon puisto siellä? Joo, mennään musiikitaloon. Joo. Joo, se on hyvä mielestä. Mennään siihen. Ei kuvata sitä. Joo. Paljon kelloa? Aika menee nopee. Paljon kelloa? Mennään lähdy kattoon. Mennään ollut pari tuntia aikaa. Joo. Onko? Toi on kova.
Tää mulla. Tää käytettiin. 140. Sukellus. Häh? Kauko ohjattava. Joo. Siisti. Tää on oikein hintaan tässä. Ota musta kuva. Tää on tosi hyvä. No mä tiiän, mä katson vähän. En nähnyt kanssa. Mä otin kuvaa nopeasti. Mut sä tuumat sen näin sen jälkeen. Joo, mut venää. No ne vai haaset on perkele. Oota, näin. Jatka. Paistuu. Paistuu. Hop hop nopeasti. Noni. Hyvä, kyllä se siitä. Noni. Riittää. Tuli niin vitu viirukset jo. Komeet viirukset. Nyt tuli paljon parempi kuin alussa. Joo. Mä otin niinku alusta ylös, että koko juttu näkyy tossa. Joo. Näytä. 800 on ihan riittävä. Muskon, joo. Sitten... Sulla on toi. 1600. No niin, mitä mä saan sen pois? Joo. Vielä. No niin. Mari, mä löysin tuleva koti. No veneen. Satase vaan. Oho. Se on hyvä. Mikä iso sulla? Mikä iso? 800. Se on sitä pienentä vielä. Koska mitä isompi iso, sen rakenteellisempi kuva tulee. Mitä pienempi iso on, niin sen parempi laatu tulee. No, toi on hyvä. I wake up, flex, I'm down now. Check, no drip this. Wet. Tell him run it up. No sleep, no rest. Might crash, might wreck. But first I stretch. Tell him run it up. I wake up, flex, I'm down now. Check, no drip this. Wet.
tell him run it up. No sleep, no rest. Might crash, might wreck. But first I stretch. Tell him run it up. 9 out of 10 roll through my hands, I'm by my lonely. Turn to a savage, now my baby wants to hold me. I love my fans, don't need no friends, I got my homies. Thought I could trust you, I find out you tried to zone me. I'm number one up on that court, I'm Nick McGrady. The first one in, the last one out, can't call me lazy. Put in my hours, send an invoice and they pay me. I need 6 rings like MJ and Tom Brady. I wake up, flex, thumb down that check, no drip this. Tell him run it up, no sleep, no rest. Might crash, might wreck, but first I stretch. Tell him run it up. I wake up, flex, thumb down that check, no drip this. Tell him run it up, no sleep, no rest. Might crash, might wreck, but first I stretch. Tell him run it up. Gonna make me take that trip way out to Europe. Stop filming, stop filming, man. Come through in a hurry. Those London boys don't come to play, you should get worried. One false move, find yourself, they getting buried. Dance with the devil, you still love playing those games. Stop filming, man. Made some bad decisions that brought my mama pain. I made a promise to a soul that I would change. I'm on the come up, bet I live up to my name. I wake up, flex, I'm down now. Check, no drip this. Tell them run it up. No sleep, no rest. Might crash, might wreck, but first I stretch. Tell him run it up. I wake up, flex, thumb down that check. No drip this. Whack. Tell him run it up. No sleep, no rest. Might crash, might wreck, but first I stretch. Tell him run it up.